Hyvää huomenta ja kissatyttö pyörähdyksellä uuteen lankaan. Mä tosiaan... Tervetuloa arvostelen mun kännin pariin. Eli tää on nyt uusin edition uudesta erikoissarjasta arvostelen mun kännin episodi 1. Niin se oli hyvä, kun mä jäin sitten heräsi yöllä toissa yönä niinku silleen säpsähdellen, kuten humalassa on tapana, ja sitten niin mun oli pakko alkaa nauramaan, tiedätkö, mä nauroin varmaan 40 minuuttia, kun mä katoin, mä leikkasin Open Broadcast Softwarella, kroppailin sieltä semmosen kohdan, missä mä teen niitä tyhmiä tuoliliikkeitä. Ja sit lopuksi siinä tapahtui jotain harvinaista ja jotain ainutlaatuista. Nimittäin tuplapyyhkäisy ja tuolin ylösalaisin hympyttäminen. Elikkä siinä tosiaan, niin mä en tiedä, onko se ollut niin kuin laskelmoidusti tehty tempaus vai... Kato, kun siinä mä esitän sen niin kuin monta kertaa tuolin hympsäytän niin kuin ympäri. Mut sit lopussa, just ennen kuin mä menen vessaan, niin mä taputan sitä väliseinää. Tuntum. Ja sit se vihreä maskotti tippuu siitä tuolilta alas. Mut sit mä... Tupla huispautan mun pyyhkeellä. Ensin sieltä lentää se valkoinen naamio alas, sit lentää se lonkeronaamio alas, koska se on siis jostain lonkerokampanjasta vissiin 100 vuotta sitten hommattu. Ehkä 2015 tai jotain. Niin mikä se tupla huispautus oikein oli, että se niinku kops ja kops, kaksi maskia lentää. Ja vielä sekin, että ensin 10 kertaa hympsäytän tuolin ympäri ja sitten se vihreä maskottikin lentää tosi monta kertaa siinä liven aikana. Ja sitä liveä olikin katsottu yli 700 kertaa. Niin mun mielestä se oli kyllä hyvä ja semmonen, että te tulitte niinku viihdytetyksi ja live meni hyvin. Mutta totta kai, kun tällä hasseessa hallat vaatisi aina tiukkaa analyysiä, niin se sanoi, että älä elehdi niin paljon videoillasi. Ja mä en pystynyt, mä olin jotenkin, tiedätkö, liian humalassa, niin mä en sit pystynyt olemaan elehtimättä. Elikkä mä teen vähän nakkipapua, kato, kun elämän on nyt jatkuttava. ei voi jäädä tuleen makaamaan, niin mä ajattelin, että jos tekis semmosen kuntoutumisruuan tässä. Ladoinpa mä kaiken nyt vähän tyhmästi tähän. Mut niin, eli arvostelen kännin. Siis taloudellista haittaa kyllä. Sitten tuli jalkaan pipi, mut se ei ainakaan vielä näytä, että se olisi joku suurpaha pipi. Ja sitten tietenkin tuskia on kehossa, mutta mä luulen, että ihan jo parin päivän päästä me saatetaan päästä niinku jumppaan. Ei tänään. Sitten mä tarkkailen varmaan huomenkin vielä oloa, ehkä jopa ylihuomen. 43-vuotiaana ei ihan tosta noin vaan enää pääse pälkähästä. No, mutta koska tämän videon oli määrä olla nimeltään arvostelen kännin, niin kai mun nyt pitäisi sanoa vielä jotain muuta siitä. Niin, että ihan kunnossa ollaan täällä. Ei oteta tavaksi. Oli ihan hauskaa, mutta totta kai mä olin havaitsevina niin, että mulle tuli tietysti vähän sitä varjominää taas esille, että tuli niitä loppuillan angsteja ja muita, niin se on aina pahasti, kun tavallaan päästään siihen niin kuin totuudellisimpaan minään käsiksi. Se, joka niin kuin voi todella pahoin ja on yksinäinen. Ja, niin se tietenkin tuli sieltä sitten jossain vaiheessa esille. Ja sitten tuli taas jotain outoja. Kyllä muistan, mikä nimimerkki se oli, mutta tuli näitä nimimerkkikahnauksia silleen, että se ei ole ikinä kivaa, kun niin, pitää... Joo, ei siitä sen enempää sitten, mutta kyllä oli aika hyvä.
siis aika hyvin lauluja, jälkitallenne toivottavasti jää elämään. Se saattaa poistua viiveellä tai saattaa olla poistumatta viiveellä, koska siis siinä, tai siis sehän laitetaan niin kuin näkymättömiin. Sen takia, jos sieltä löytyy, jos se AI sitä nyt kahlaa läpi, ei kun algoritmi mikäli, niin sehän saa sitten lopussa sen, että täällä oli tää, niin sen takia se sitten laitetaan pois. Mutta koska me ei kuunneltu Leonard Cohenia, niin meillä on hyvä sauma, että se live-tallenne jäisi niin kuin vuosikausiksi teidän nautittavaksenne. Ja kyllähän siis mä olen itse sitä mieltä, että mä elehdin liikaa, mutta mä olin toisaalta niin kännissä, että mun oli vaikea moderoida sitä käytöstäni. Eli tavallaan se ei ollut semmoinen niin kuin rauhoittava känniesitys, mitä me oltaisiin kaikki toivottu. Vaan oli siinä vähän semmoista käsistä lähtemisen tuntua jo toisen päivän ryyppäyksessä, kun oltiin. Tänään olen jo ihan selvinpäin, mutta totta kai se niin kuin nähdään, että mitä seuraavaksi. Et nyt jos pystyisi olemaan ainakin kuukauden juomatta, niin se olisi tietenkin ihan hyvä lempseesti tälleen. Oltaisiko kuukausi juomatta? No ei välttämättä, mutta kuitenkin varovaisen toiveikkaasti eteenpäin ja mitähän muuta. Niin, ei kai siinä sen ihmeempiä analyysejä. Mä yritin laittaa sinne vähän kännin pyörteissä semmosia timestampeja, mutta oli siellä varmasti monta muutakin hyvää hetkeä. Mä antaisin sille kännille näin, nyt vasta kun ollaan toipumassa, nythän se vasta se romahduksen matka alkaa. Että, mutta sanotaan nyt kuitenkin se, että ulkona oli aurinkoista. Ja siellä oli aika paljon jo sulaa nyt, kun mä kävin tuossa vähän kaupassa. Niin alkaa silleen, tiedätkö, ehkä elämä voittamaan. Mä en tiedä, milloin se kevät tulee, mutta nyt oli paljon sellaisia paikkoja, missä ei tarvinnut enää liukastella. Joten siitä olen toki kiitollinen. Toivottavasti teilläkin on mennyt ihan hyvin siellä. Mun täytyy nyt varmaan lähteä kuule aamutoimiin. Uskaltaisinko mä antaa sille kännille 4/5? Jonkin verran oli draamaa, jonkin verran oli angstia, mutta oli kyllä ihania tuolikuperkeikkoja ja sit mä niin kuin itse nauroin yöllä sitä 40 minuuttia sitä mun omaa kommellustani tai säheltämistäkö. Niin jotenkin nauroin jopa niin kauan, että meinas tulla uusi krapula, kun ei voinut lopettaa nauramista niille, vaikka ne onkin ihan tyhmiä juttuja, kyllä mä sen tiedän, mutta about noin 4/5 känni, ihan hyvä ja toivottavasti nyt päästäisiin mahdollisimman nopeasti takaisin jumpan syrjään kiinni ja voimia kaikille alkavaan viikkoon, vaikka nyt onkin silti jo tiistai. Maaliskuu on täydessä vauhdissa ja toivottavasti tästä tulisi oikein hyvä ja hedelmällinen maaliskuu meille kaikille. Pidetään huolta toisistamme, pidetään huolta terveydestämme ja ollaan myös anteeksi antavaisia, vaikka tämmöisiä kömmähdyksiä sitten sattuisi jatkossakin. Amiraali kiittää ja kuittaa. Turvallisesti eteenpäin. Koitetaan olla liukastelevatta siellä tuolla jossakin. Kiitos ja moi moi.